Nopeasti tästä listalta, ettei tule vahinkoja. Siinä kävi sillä tavalla tänä vuonna, että sekä miesten että naisten sarjassa voittajan aika oli täysin sama. Paikoilla, hei! No niin, toinen kilpailusuoritus lähti käyntiin. Yleiskuulutuskin ilmoittaa, että kisa on. Meillähän on kisa ja on hyvässä vauhdissa. Nyt tulee kova. No niin, ja viimeinen laatikko on asettelu. Nyt on asetteluja vaiten. Noin. Aika! Ollaan jo ensimmäisessä isossa laatikossa ja jälkimmäinen iso laatikko. Ja sitten sen jälkeen vielä Mirja kasaa ne tuohon kuormalavan päälle, laatikot tuohon. Noin. Ai. 43 sekuntia. 0,43. Onneksi olkoon. Taitaa olla niitä nopeampia aikoja.